ja edustavat tallitiimiä. Numero 31 Aleksi Nahonkivi ja 32 Mia Ruunu radalle valmistautumaan. Ja Virpi ja Grande Alegria toiset aiheesta 0 virhepistettä 28-34. No niin jännää, katon, että täällä ei ehdi tehdä mitään. Toiset on sosiaalisesti jännää ja toisella on hevosellisesti. Niin mulla on hevosellisesti niin jännä, että... Se on ehkä meillä se tärkeä, kun mä paljon ei tunne ketään, kun mä niitä huomioon. Mäkään huomaa ketään, siis siellä ei tunnekaan ketään enää. Aleksi Nahonkivi on jäänyt tästä pois, jonka radalla pitäisi olla 32 Mia Ruunu ja 33 Hanni Kulkas.